Tässä Random Pelit-videossa me pelataan suosituinta tai ainakin tunnetuinta VR-peliä, eli Beat Saberia. Idea on simppeli, lyöt vaan oikeasta suunnasta oikean värisiä kuutioita. Mutta voi veljet, tää peli osaa olla kaoottinen. Äänissä voi ehkä olla vähän parannettavaa, koska tää on mun ensimmäinen VR-video, mutta ottikaa kuitenkin videosta. Mä mennään vuolla kolmoseen, jota mä oon ikinä pelannut aikaisemmin itse. Origins. Okei! Okay. En mä niin olla flossaan vuoden 2024, en tosiaan. Tää voi olla ehkä expertillä vähän liian vaikea, mutta testataan, jos mä saan turpaa mennä näitä harvikaa sitten tää biisi. Oi, mulla on eri väliset valomiakot, en mä ikinä tämmöisellä välisellä valomiakolla ois menny. Tai mitä ikinä on kyllä näitä valomiakkoja selkeästikin jo. Ei nyt varmaan kirjaimesti, mutta niinku wannabe valomiakkoja. Okei, tässä on paljon pommeja. Oh, miten mä osuin? Okei, tää on ihan eri luokkaa tää. Tää on sika paljon vaikeampi biisi. Täällä on tätä sakin laserseinä, mä joudun mennä kyykkyyn ja mun jalkoihin sattuu. Ai että. Okei. Okay. Get down! Sanoks se get down? Mä en ihan varma! Okei. Okay. Antaa vaan tulla. Tää on vielä helppo. Huh. Nolla missä, no sieltä se tuli. Ei saa mennä pasmat sekasi. Kuten nyt menee. Damn. Osaanko mä pommiin? Mä en ihan varma missä siksi mä... Mä pääsin johonkin tossa, mutta musta tuntuu, että toi on liian vaikee tolla. Kokeillaan hardilla. Vittu, että oot läski. Mind blown. Ei oo vielä, mutta pistä vähän lisää objekteja, niin... Okei, nyt ollaan taas tässä. Come on! Pirun hyviä biisejä pelissä kyllä. Ui ui. Onks mä missä nyt kertakaan? Mä en ihan varma. Ehkä on. No lasisen ei tietysti tullut keskelle. Mitä? Keskelle ollenkaan. Yritetään puhua samalla kun pelataan saakin Beat Saberia täällä. Noin. Hetken tauko. Voin katsoa onks lähellä mun mikkiä. En lyö siihen. Loistava. Dim. Mitäs on semmonen mikki joka niinku menee automaattisesti taaksepäin. Kun lähestyy. Se on semmonen kamera joka pitää huolta että se menee liian lähelle mikkiä. Sieltä olis kyllä semmonen boom maikin tai mikä ino onka. Mutta. Mun on 8x pisteet. Woo! Lose control. Ei tässä ole mikään mikä mä yhtäisin hallintaan. Tää on niinku iltakävely. Oho. Ehkä ihan iltakävely. Yeah! Jos kukaan ei näkis tää fuuta, niin tässä oli maailmassa jotain fruit ninjaa täällä. Tini-ni-ni-ni-ni-ni-niu. Pau! Helppo! Yes! Että musta tuntuu, että mä oon niinku siinä vaiheessa, mä melkein pääsen Expert Plusilla biisit läpi, mutta en ihan. Musta tuntuu, että mä oon semmoisessa vaiheessa tällä hetkellä, en tiedä. Ja mä en ois palannut yli niinku 2 tuntia tää peliä ehkä maksimissaan. Että miettikääpä sitä. En mä tiedä, ehkä mä oon hyvä tämmöisissä peleissä, en oo ihan varma. Mutta on kyllä aika helppo. No niin, hyvä, missä on heti? Hyvä, missä on heti, Sakki? Loistavaa, juuri näin. Huu! Se oli ehkä vähän liian helppo hardilla. Vai oliks se siinä vielä? Ei ollu. Antaa tulla. Yeah! Okei. Okay. Tähänkin meni ääni. Se oli siinä. Oi! Ei palo mieltä! I don't give a shit. Joo, tässä näkyy, kuinka pitkänä biisit on. Tää kuulostaa hyvältä. Kokeillaan expertillä. Jos tulee turpaa, niin mennään vaan hardilla tai jotain, en mä tiedä. Let's go! Mutta kun se on tosi tekniseltä biisiltä. Erittäin techno. Okei, okay. oh shit. Miten mä voitan puhua samaan aikaan, kun mä pelaan tätä VR-pelejä? Tässä on mitään järkeä. No comment on gameplaytä tästä lähtien VR-pelejen suhteen. Okei, okay, tää on varmasti koperat biisi, kun täällä lauletaan jotain. Oi. Okei. Okay. Piti taas vaikee, keskity. Noni, sijat. Ai. Mitä? Ei saa. Mä haluan kyllä vielä kerran expertillä. Toi on ihan mahdollinen. Okei, nyt mulla on varmaan se, missä viiteks hävittiin. Ehkä, joo. Jossain täällä. Hui! Okei, tää on tosi vaikee. Mun on pakko keskittyä ihan täysille. Oi. Ei. Mä oon nyt tosi... pulassa. Tää on tosi vaikee biisi mulle. Ja tää oli vielä pitkä biisi. Jos mä kuulen tässä ihan lopussa, niin rage quit. Noni, come on. Come on! Mä en nähnyt, se oli alhaalta! Vitut. Mennään jollain muualla. Mennään vaikka...
Aha! Pahdipapiripahdi! Bangeri, mennään tähän. Mut hardilla. Ekspertti on vähän semmonen uhkapeli, että pärjääkö vai eikö pärjää. Ehkä joskus tulevaisuudessa, jos pidät tästä videosta, mä voin tehdä jatkoa. Tässä mun kanava ei poistu tämän videon jälkeen, kun musta tuntuu, että kaikki näistä on koperaatettu. Mä en siis tarkistanut yhtään etukäteen, mitkä biisit on koperaattu ja mitkä ei. Mä onks kaikki biisit koperaattu vai onko mikään biisi koperaattu. Mut tää on niinku iltakävelyä, kun pelaa hardilla. Tässä voi tulla vaikeitakin kohtia. Ne pommit on vaan vähän perseestä. Mut joo, mä oon ihan hiestä märkänä tällä hetkellä. Musta tuntuu, että mä olin äsken aika lähellä mun mikkiä. Varmaan kuuluu mikissä ne ääni. Joo, ehkä mä kävelen vähän sivummalle. Mä en pysty kattoo niinku yhtään vielä siihen alta, missä kohtaa mun huonetta on tällä hetkellä. Mut toivon mukaan katon facecamia kohti. Ei toi ole edes vaikee. Ei se ollu. Mä en tykkää, kun noin vaihtee noita ärsyttävästi noita värejä tässä. No niin, nyt. Nyt se on pelkkää keltaista, nyt se on yhtäkkiä. Nää värit eivät tottunut mulla vielä, kun en mä oon tottunut tämmösiin väreihin, kun tää oli sininen ja punainen mulla aikaisemmin. Nyt tulee paljon missä, ei tule enempää. Se oli mun viimeinen missi. Mistä mulla tippuu lasit päästä? Ei! Ei ole tässä häiritä meitä. Pitää laittaa ne kohta vähän paremmin kiinni. Varataan pommeja, nopeasti siitä. Näin. Kohta tulee droppi. Hei, mä tunnen tämän tyyppiset biisit. Kohta tulee droppi. Dubsteppia! Ei tullut vielä. Se on muuten iso droppi, mikä tulee kohta. Ja mulla tippuu lasit päästä kohta. Mä en laitanut tarpeeksi hyvin kiinni äsken. Ei tipu, ei tipu. Jos vaikka on tekemään, että se tippuis. Siitä! Pari para pampa. Someone help me oikeesti. Miten toi pystyy? Toi on ihan mahdoton rytmi. Mä käsitän noihin väreihin enemmän nytte. Nyt. Siitä. Joo, nyt tää muuttuu helpommaksi. Enkä tää biisi varmaan kestä kovin pitkä. Eikö se saa? Antaa olla. Mun pitää käsitä loppu biisi. Mä en tullut tänne asti häviämään. Noniin. Ainakin siinä. Huhhuh. Mä en tullut mä tippumassa lasin päästä, mutta vähän tuntui siltä. Huhhuh. C-rankki. Max Combo 92. Se ei oo hyvä. Ei, tossa on niinku missatut jutut. No en mä se missannut lopuksi hirveen paljon tässä. Mut se rankki on huono rankki. Huhhuh, mitähän täällä niinku pidemmällä on? Mä en ehkä halua tietää. Mikä on Burning Sands? Kuulostaa intensiiviseltä. Pitäisikö meidän mennä tohon? Vai pitäisikö meidän mennä kokonaan Olisiko Vol 1 joku, minkä voisi ottaa expertillä? Kokeillaas. Level Insane. Okei, te kuulostaa oikeesti aika insaneiltä. Let's go, okei, mennään tähän. Let's go. Toi let's go oli riitti mulle tarpeeksi, että mennään tähän expertille. Ehkä mä pärjään. Siis kattokaa. Ei. Ei saakele mikä hiki. Kokeillaas. Ei tää voi olla liian vaikee. Nyt mä oon tää hämää taas, kun on pelkästään niinku sininen ja punainen nää niinku kuutiot, mitä tää on. Okei, okay. Mutta Vol 1, tässä varmaan on sillä, että niinku vaikeustaso menee voleen mukaan, koska tää on Vol 1, niin tää varmaan tää ekspertti ei olisi mitenkään mahoita. Herra jumala, tää on bangeri biisi, jos jotain. Woo! Vähän hämää nää, kun nää menee siniset välillä tonne vasemmalle puolelle. Oi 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 oi! Ei toi on maa kaikee! Mitä mä oon puhus? Huu! Tossa oli lähellä feili. Näkyyks mua facecamissa? En mä tiedä! Siitä. Oh, tuo oli satisfying. Noin. Siitä alas. Mä löin nyt ihan vääriä. Ui joo, miten mun kädet menee? En mä tiedä miten mun kädet Mä teen tän kyllä, uskokaa mua. Okei, restart. Mä pystyn tähän. Mä häiritsen, kun mulla on yksi hius täällä niinku feijarasin sisällä, mut antaa olla. Se on mun lemmikki. Oh! Siitä taas! Tässä pitäisi vaan lyödä useampi. Alas. Toi on outo, toi on hyvin outo. Herra jumala, toi on mahdoton. Siitä. No, mä oon pidemmällä kuin viimeksi. Se on pääasia. Mutta on vaikee. Toi on jo sikko outo rytmi. En mä tykkää tommoista. Varo pommeja, Sakke. Toi oli lähellä osa pommia. No toi ei oo mitenkään vaikee.
Saakeli! Sieltä. Miks mä sanon, kun meillä on puhuttu koira täällä? Apua, papua! Täältäkö tuntuu tanssia? Nyt et kuset, Sakke. Mä oon pitkällä. Mä en tullut tänne asti kusemaan. Pärä laserseiniä. Tää ei voi kestää pitkä. Let's go! Olisiko nyt finaali? Mulla on semmonen fuivinkki, eikä tässä mitään droppia tule enää. Siitä! Ai, löi väärin! Ei missattu. Damn boy! C-rankki. Toi meni ihan surkeesti. Good cuts. Niin good cut on se, että syöt niinku maksimivoimalla lyöt. Se on se. Spin Eternal. Tää on outo biisi, joo. Tässä on 47 pommia. Tää voi olla hardilla liian vaikee. Säkeli Volo 4. En mä oo mihinkään neloseen valmistunut, kun mä en ois pelannut kolmosta vuonna. Mikä nää Volomia kato? Mikä tässä on musta väri? Hui saakeli! Onpa hämäävä. Joo, tää on liian. What the fuck? Mun pitää keskittyä ihan täysin, jos mä haluun tän sitä selviytyä. Hui. Siitä. Noi. Joo, tässä on niinku punainen ja musta. Tää on tosi hämäävä. Mut on eeppinen biisi! Sitä enemmän tulee voleja, niin... mikä toi oli? Mä vaan tökin. Damn! Nää visuaalit täällä taustallakin! Ei tämmösiä ollu ennen. Siitä, hui. Tuntuu taas, että VR-sit tippus päästä pois. Hui. Mut ei ne tipu. Ei saa tippua. Let's go! Sanopa muuta. Olisiko pieni tauko, vaan laittaa VR-sit paremmin mun päähän kiinni? Apua! Noin, se oli vaan good cut, veikkaa se. Pam pam pam! Siitä. Ai. Tää ei oo mahdotonta, mutta tää on tosi kiva biisi. Niin intensiivinä. Että mulla on hikeä täällä mun lasien sisällä, apua! Mä menen ihan silmään, kun tää hikeä. Apua taas tää! Mitä? Auttakaa mua joku! Siis mä jotenkin pärjään tosi hyvin, vaikka tää on ekspertillä. Oliko sitä ekspertillä? Oliko sitä hardilla? Eikö paljon hardilla? Hyvin, mä en sitä pysty kuvitella eksperttiä. Oi. Lopuja! Onks mä missään videossa hikoillut näin paljon? No en varmasti. Oi. Nyt, lopputrappi. Siitä, noin. Se meni väärin, kiva! Mut se ei ollu siinä. Ei muuten ollu, voi hemmetti. No. Tää on pitkä biisi. Oi. Ei oo ees vaikeeta saakka, miten sä kuset? Apua. Varotaan lasereita. Tök. Ui, noin pommit on ikäviä. Mitä? Mitä? Full focus modi nyt. Se mulla on huono ränkki. Mitä? Mä oon sanaton. Miten mä oon hävinnyt? Ei saakeli, mikä biisi. Miten tää ei oo päättynyt? Mä en pysty puhu. Nyt mä olin lähellä missata, tai kuolla, mutta... Kuolla. Hävitä. Miten mä pysyn elossa? Mä en tullut tänne asti häviämään. Lopuin jo! Mitä vittua? Miten mä oon sitä harti? Mitä helvettiä? Siinä oli. Se oli hardilla. Mä oon
Combo 71! Ei. Ei, tota ei tapahtunut. Se oli Hardilla! Kuvitelkaa tuolla ja Expert Plussalla, ei tota... Moi. Ei saakeli. Mutta joo, ehkä se on se, että tämän kertaa se beatsaperit tässä, Kamellia. Joo, mä tulin saamaan kopereja tästä videosta varmaan aika ikävästi. Pitää vähän leikkaa tästä videosta varmaan jotain intensiivisiä osuuksia tai tällään, mutta... Huhhuh. Siis damn, ei voi muuta sanoa kuin damn. VR-videoita on tulossa lisää vielä. Seuraavat videot on varmaan vähän parempi laatu, ja facecam on paremmin, ääni on paremmin. En mä tiedä, tarvitsisi tässä facecaminikä parantaa, mutta te voitte kertoa feedbackia siellä kommenteissa sitten. Mutta jos olette jatkoa Beat Saberin, niin laittakaa sitä videoa tykkäystä, tilatkaa mun kanava. FNAF VR mä pelaan jossain kohtaa mun kanavaan läpitte, sit kun on aikaa ja sun muuta. Ja se olisi sitten. Hei hei.